Morjesta kaikille, Somagedo täällä ja tänään me päästään Minecraft läpi maailmassa, joka on pelkkää aavikkoa. Ja tietenkin, koska tää pelkkä aavikkomaailma on, niin vaikein asia mitä tulee olla ja saada on puu. Vaikka me löydetäänkin kyliä, niin kuin me nähdään tosta heti alusta, niin siellä ei tule olemaan muuten puuta kuin vain crafting table. Oikeastaan ainoa struktuuri, missä vaunaa puuta, minkä mä ainakin tiedän silleen, niin on pillager outpost. Sehän on kokonaan tehty puusta. Et jos me nähdään semmonen, me luultavasti joudutaan mennä sinne vähän mainaamaan. Tossa on muuten laavalampi jo heti alkuun, hyvä tietää. Pikkuja me kuitenkin saadaan näistä kuolleista puskista. Mut sekään ei oikein auta, jos me ei saada crafting tableja, joten toivotaan, että tossa kylässä on. Täältä me saadaan myös vähän ironia ja sänkyjä, jotka on tosi hyödyllisiä, ja ruokaa tietenkin. Okei, täältä löytyy crafting table, mä otan tän mukaan, koska mä en tuu tosiaankaan muistaa, missä talossa se on. Mut okei, se on hyvä, että me löydettiin jotain. Okei, me saatiin ainakin tosi hyviä sänkyjä täältä. Voi olla ehkä vähän liikaakin, mutta toisaalta mä oon niin huono siinä Dragonflightissa, että musta tuntuu, että toi ei tuu ees ole tarpeeksi. Seuraavaksi me tavataan toi iron golemi täältä, ja otetaan kaikki ruuat. Tässä tulee kestää hetki, kun meillä ei ole mitään asetta. Ja sit se antoi meille vaan 3 ironia, joka on siis se pienin määrä, mitä se edes pystyy antaa. Come on. Tehdään sit vaikka iron pikaksi nyt toistaiseksi. Voidaan käydä yrittää löytää jotain aavikkotemppeleitä ja saada sieltä lisää ironia. Otetaan tää crafting table mukaan ja mennään etsimään, jos löytyisi vaikka lisää jotain struktureita. Teikin vaikka niitä aavikkotemppeleitä, koska sieltä saattaa löytyä sitä ironia ihan huolella. Me löyttiin ainakin toinen kylä. Mutta olisin mieluummin ehkä ottanut aavikkotemppeli, mutta kyllä mä voin tonne kyläkin mennä, sieltä voi löytyä vaikka blacksmittejä, jos löytyisi ironia. Täällä ei näytä olevan blacksmittiä, mutta jos me löytään se iron golemi täältä jostain. No niin, herra iron golemi itse. Moi, tuupas. Come on. Juokse. Näin. Tällä kertaa tässä ei kestä 3 vuotta, kun meillä on sentään pikaksella, mä voin hakkaa sitä. Tää on 4 ironia, okei. Okay. Me saadaan sillä sentään buketti ja flint and steel. Okei, ei tehdä flint and steel, ei tehdä mieluummin. Mutta ei me voi tehdä shieldia, koska meillä on... No niin. Me tehdään nyt buketti toistaiseksi. Mä haluaisin edelleen saada puuta. Tai ainakin yhden arvon lisää, että mä voin netheri sitten tehdä sen shieldin, koska... Brutet on pelottavia ja tekee paljon damagea. Voisin vielä mennä vähän tutkimaan sitä, että löytyisi vaikka niitä aavikkotemppeleitä. Mut jos ei löydy, niin etsitään laavalampi ja tehdään siihen netherportaali. Laavikalla on jotenkin hirveen yksinäistä ja hiljasta. Melkein pitäisi tehdä suihkuajatukset. TikTok tai YouTube-shortti ihan vaan sen takia, kun tulee nyt niitä niin paljon mieleen, kun täällä on niin yksinäistä. Pillager outpost, okei, me saadaan sieltä ainakin puuta. Laavalampeen ei ole vieläkään näkynyt, että me netheriin ei voi ihan vielä mennä. Okei, sit kun jos ei vaan kuoltaisi tälle pillagereille. Mutta tosiaan me voidaan laittaa sänky tähän, eikä sillä sitten voi oikeastaan väliä, että kuollaanko me vai. Näin me voi nukkukin jo, hyvä. Laitetaan tähän spawn pointti, yritetään saattaa puuta ja käydään luuttaa se yksi chesti sieltä jostain ylältä. Et sä osu. Oi, sekään et osu. No niin, mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy jo puuta täältä chestistäkin. Yksi iron, joka on just sen verran, mitä mä halusin. Ja heitetään tää XP-pottikymään. Niin. Mutta otetaan täältä vähän puuta. No ei me itseasiassa tarvita enempää, koska me saadaan netheristä lisää. Että toi oli itseasiassa ihan hyvä. Me ei tarvi rikkoa mitään. Voi nyt vaan lähteä tätä äkkiä pois. Nyt meidän pitää etsiä vielä vaan se laavalampi, niin mä oon ihan iloinen jo menemään netheriin. Laavapuuli! Oh my god. Vihdoin me voidaan mennä netheriin. Okei, tässä on teille epic tutoriaali, miten tehdä portaali laavapuuliin. Te tarvitte tämmösen 4 pätkän laavaa. Näin. Te laittaa siihen yhden blokin. Vettä viereen, rikotta sen yhden blokin. Rikotta tuon uudestaan. No niin, siitä pitäisi olla tämmönen muoto. Sitten teette tohon tommoseen L:n. Laitatte tohon 2 blokkia. Kaivatte tohon yhden blokin, mihin se vesi voisit jäädä, että se leviä kaikkelle. Laitatte tohon vettä. Sitten vaan placeailette obsidiaania. Mä tässä olikin valmiina tossa alaava. Hyvä. Esko. Netherin siis. Ja yritetään itse asiassa... Ennen kuin me mennään netheriin, mä en luota itteni tarpeeksi. Laitetaan tohon sänky ja respawn pointti. No niin. Ja jos palataan bastioniin, no ei oo bastion, mutta se on sentään, ei oo mikään huonoin biomi. No siinä on bastion, siinä heti vieressä. Okei. Okay. Eli ei se oo yhtään gold armoria vaan, niin se on vähän pelottavaa sinänsä. Täällä on joku 100 miljoonaa eri mobia. Päästäkää pois. En mä oo vielä tehnyt mitään. Mulla ei oo vaan kulta armoria. Tää on rasismia. Täällä on tosiaan tää bastioni, mikä on täynnä bruteja, jotka haluaa tappaa mut. Ja mulla ei oo kulta-armoria, joten kaikki muutkin biglinit haluaa tappaa mut. Etkö näin? Nyt mä tajutan nyt, mikä bastioni tää on. Joo, tää on se siltabastioni, joka tarkoittaa, että tuolla jossain pitäisi olla iso kasa kultablokkeja. Ai! Apua! Älkää tehkö mitään. Okei. Okay. Olemme nyt turvallisessa boksissa. Missä päin ne kullat on? Onko ne tossa päällä tai jossain? Ei, mutta mä oon liian alalla, ei niin oo. Mä tipuin sille alemmalle. Okei. Okay.
Mä kyllä löydän vielä täältä seinä sisästä pois, okei? Tää ei oo koko video tuu ole sitä, että mä istun täällä piileskelemässä. Kaksi menee varmaan rikki ennen kuin mä pääsen tonne kultablokeille, kun vaikka tää mun reitti on vähän tämmönen... Okei, nyt mä saadaan nää kultablokit täältä. Joka tarkoittaa, että meidän ei tarvi edes mennä muuhun osaan tätä bastionia, joka on kiva. Okei. Jos me tehdään tähän meille semmonen hullu trading station, niin sanotusti. Kaverit, hei. Tänään nyt sieltä. Missä nää kaikki piglinit nyt on? Äsken oli hirveä lauma mun perässä ja nyt ne on kaikki tuolla. Mihin nää kaikki hävis? Ymmärrättekö? Mä rikon täällä kultablokkeja. Mä sä oot siellä alaliumissa, mä tuun nyt terveestäs pois sieltä. Sinne alas nyt. Oikein kiltisti. Sinne niin. Noniin, nyt siellä on ihan tarpeeksi piglinejä meillä. Eli nyt me vaan istutaan ja odotetaan, että ne heittää meille enderpearleja, vaikka ne kyllä heittää ne itemättäkään tonne alas mieluummin. Ei niitä loppuu kulta, mä tiiän, koska toi yksi kattoo tonne ylös. Okei, vikaanto pearleja, okei, vikaanto pearleja. Onkohan tossa yhtään kultaa tossa vielä mun yläpuolella, pitää katsoa. Mut 10 pearlia on kuitenkin ihan hyvin, se ei oo tarpeeksi, mutta me voidaan hommaa loput semmosesta sieltä metsästä vaikka. Okei, musta tuntuu, että ne ei oo... Moi. Musta tuntuu, että ne ei oo antamassa mulle enempää, että... Eiköhän vaan ihan suosio lähetä täältä etsimään Nether Fortressia. No niin, hyvästi kiitos palveluksistanne. Minä tästä lähden. Voidaan hommaa tuolta metsästä loput jossain vaiheessa, mutta mä aika haluaisin ehkä mennä sinne Nether Fortressiin, jos semmoisen onnistun löytämään täältä jostain. Ai, possu, mä yritän katsoa vaan, onks toi Fortress, anna nyt. Toi on Fortress, okei, kiva, mut vitsin possut nyt oikeesti ravuttukaa, tää ei oo mikään Angry Birds. Mut me löydettiin vihdoin Fortress, tosi kesti suht kauan mennä tonne. Me löydettiin se on se tärkeä osa. Tässä on myös hyvä, tässä on tää metsä vieressä, mihin vaan näin Endermaneja, niin voidaan homman loput silmät sieltä. Oh, menisipä voidin tossa. Ai niin, tärkein asia, vedetään Fire Resistance, niin meidän pitäisi olla ihan fine, kun me fightataan näitä. Jos ei tuu paljonkin vitterskeletoneita. Näistä saa loput tarpeeksi yksi siitä. Otetaan vielä nääkin, jos nää vaikka droppas. Siitä vielä ja otetaan sutki. Ihan vaan, miksei, no niin. Eli 8 rodia, nyt me tarvitaan vielä vähän nämä enderpearleja. Hyvä olla ehkä joku 14. Silleen, että varmasti riittäis sitten. Eikä meidän pitää vaan löytää niitä täältä metsästä. Ei, me ei voi oikein tehdä venettä, koska netherpuista ei voi tehdä veneitä. Me ei voi laittaa niitä niihin, joten nämä fightit tulee olemaan vähän astetta pelottavampia sen takia, mutta... Ja me saatiin silti pearli. Okei, mitä jos me tehdään silleen, että me tehdään tähän meidän netherportaali. Me etsitään se fortress, mitä? Strongholdi. Ja jos me tarvitaan, niin me voidaan tulla kyllä takas. Mä lisää. Mikä? Tää on kyllä aika clean, miten tässä vaan ihan keskelle tämmöstä geodea. Tää on oikeesti aika siisti. Siis tää on niinku ihan hieno portaali huonekin niinku ihan oikeesti siis. Sen melkein tarkoituksella tehdä portaalin tonne ihan vaan koska se näyttää hienolta, mutta ei se spawnaa sinne randomista. No nyt mä löydän sit ruinet portaali, mutta se ei oikein auta. Mihin suuntaan meidän pitää mennä? Tonne noin. Jos pitänyt ottaa veneen, mutta en mä nyt enää jää. Ei, mutta eihän mulla puuta tehdä venettä. Noniin. No ei jos pitänytkään ottaa venettä. Noi. Näin asutusta. Oh my god, siellä on kylä. Tää on kyllä ihan hieno näköinen. Täällä on niinku vaan vedessä tämmönen kylä. Tälleen yöllä, ja kun täällä on vaan nää valot, niin tää on kyllä aika siisti. Mä en tiedä miksei täällä enää maata ollu ollenkaan. Tää on vähän jännä tää generaatio. Pelkästään tän kylän ympärille on generoitunut. Tuolla on muuten pillageroutpost, me saadaan tehtyä vene. Mietitään siellä uudestaan taas enderai. Katsotaan, jos sekään ei menis rikki, niin ja sit lähdetään veneilemään taas sinne suuntaan. Okei, tuolla on maata. Mut tuolla on toi temppeli, niin käydään nyt luuttaa se, kun me ei ole käyty vielä missään tämmöisessä temppelissä, kun ei ole itseasiassa nähtykään ennen, niin käydään luuttaa se tässä välissä ja sit jatketaan matkaa. Ja vaan, jos sieltä löytyy jotain timantteja, niin se voisi tähän auttaa meitä. Ei! Mä sain sydän kohtaakseen. Ei mennäkään temppeleihin näköjään, kun kaikki testitkin räjähti. Onneksi me ei räjähetty. Mä en tiedä, oliko se vesi, joka pelasti mut, vai oliko se sieldi, joka pelasti mut, vai mikä, mut... Ihan sama. Kuitenkin mä oon hengissä. Mä en ois jaksanut, koska... Ymmärrättekö, että mun spawni... On tossa siellä random kylä, siellä jossain missä liä. Mä muistan edes, missä se on. Mä en muista, onko mä laittanut sitä sen jälkeen, kun mä menin netteriin. Mut joka tapauksessa mä en ois halunnut kuolla, mä en jättänyt kaikki mun kamoja johonkin tyhmään räjähykseen.
Eli senhän on silloin pakko olla tässä. Jep. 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 On tänässä. Taas mä vein tohtorille, että hei, kato nyt, ihan hyvinhän mä osaan uida täällä. Mä en tiedä, mitä sä selität siitä uimakoulusta, ennen kuin me taas sukutaan. Noniin. Ei tässä portal-huone nyt täältä jostain. Mä löysin sen, let's go, let's go. Siinä kesti kyllä aika kauan, mutta silti let's go. Mutta se laittaa nyt nää jo tänne, mitä meillä on. Ennen kuin me heitetään ne vahingossa jonnekin muualla. Tosiaan tarjotaan vaan 2 lisää. Ja täällä meillä on ihan tarpeeksi laavaa, että me voidaan tehdä portaali, joten... Noniin, ja siitä tuli päälle, noin nyt voi mennä endiin, let's go, let's go, let's go. Joo, varmistetaan vielä, että meillä on toi checkpointti näin. Ja, joo. Eikä siinä, craftataan vikat. Endi right, ja mennään endiin. Ja koitetaan jopa läpäistä tää peli, let's go. Kattokaa, kun mä oon one cycleen sen kuin mikäkin professional. Kattokaa tää. Tää tehdään eka tommonen kiva setup siihen, niin... Niin. Meepä sinne keskellä, mä tuhoon sut, mä tuhoon sut. Ei uskalla, mun ei tarvi rikkoa näitä krystalleja, mä oon niin professional speedrunner, come on. Come on. Noin. Tuu vaan. Ai! No, joo. Ehkä mä olisin tarvinnut sittenkin. Mä en tiedä mistä edelleenkin mä otin... Miksi toi dragonin pää häviää, kun mä katon sitä peen? Tota... Jask! Oh! Okei. Okay. Ehkä mä nyt ihan kiltisti rikon nää krystallit sitten kuitenkin. Personal Bedwars pelaaja Speed Bridge, joo! Älä ammu! Oi! Oi! Ha! Ha! Mä olin ihan hyvä, mä olin ihan hyvä, mä olin ihan hyvä. Sä voit tappaa meitä, sä voit tappaa. Okei, okay, 2 krystallia vielä. Mä nyt käyn tappaa toi Enderman, kun nyt haluu riitaa. You want jump? You want jump? Tänne! Ha! Ha! 1v1! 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 Nobo, mä saan hullun kombinaation. Missä on? Pro Foldas. Pro Rageguittas. Oli niin, kombosin sen niin pahasti, että se Rageguittas. Aa! Mitä? Se vaan komboo mua! Näitte sitten just monta... Ensinnäkin mulla ei ollut mun vettä. Mä voin tehdä sillä mitään, koska se veiti mut sieltä pois. Toiseksi, se sai mun joku 5 hittiä putkeen, se vaan kombos mua ympäri paikkaa, damn. Sori, että mä tapoin sun Enderman ystävän silleen, että se rageguittas, mutta niinku... Ei sun tarvinnut alkaa nyt jotain 360 epic komboamaan mua. Tää ei oo mikään Minemen boxing. Noni. Vika krystalli saatu. Nyt alas täältä. Ja nyt mä tuhotaan se. Nyt mä tuhotaan se. Ai se tulee alas. No niin. Mulla ei ole boss bari näkyis, mä en näe se OP:ta. Come on. No musta tuntuu, että mä en laittanut noita sänkyä kovin hyvin. Nope, bossba... No niin! Mut hei, kato, me tehtiin siihen ihan hyvin damagea tossa. Aita on kovalla! Mä en kuule mitään. Mä en myöskään näe silloin, kun mä hittaan sitä, mut... Kyllä mä näen, että se HP, että mä näen, mut... Come on! Sä et voi lähteä nyt. Let's go! Pelkässä aavikossa Minecraft läpi! Jep! Waaah! Ei! Ei, ei tulen! Oh. Mä nyt... Pikkuhiljaa menen tätä vettä pitkin tässä näin. Mene! Let's go! Let's go! Ah, tosiaan. Aavikko, pelkkä aavikko biomi. Minecraft läpi. Ei voi mitään. Jos haluatte tietää paljon tässä meni, niin... Joinatkaa mun Discord-servulle, voitte sieltä kysellä multa, niin mä voin sieltä vastata. Discord-servu on linkki deskissä. Ja tota, niin. Kiitos kaikille, että katsoi tämän videon. Mä kiitos kaikille myös, jotka kävi tilaamassa tämän kanavan vähän aikaa sitten. Mä tiedän, että se mun 48 striimi oli vähän floppi. Mä menin mä nukahin toiseen huoneeseen. Mutta hei, mä lupaan, mä aion tehdä sen 48 striimin. Se tulee jonain toisena viikonloppuna. Mä teen sen, mä vedän sen läpi. Mä en oo luovuttanut. Joten hei. Elkää please unsupatko vielä. Ja kaikille niille, jotka katsoo tämän videon tähän asti loppuun, niin kertokaa mulle, tää oli aika paljon erilainen video. Yleensä mä tein Bedwars-kontenttia, niin tykkäsittekö te tästä videosta? Olis tää teidän mielestä hyvä? Ja jos te tykkäätte tästä videosta, niin please kertokaa kommenteissa, että haluatte sitten lisää tämän tyylisiä videoita ja videoideoita oikeesti. Te ette ymmärräkään, videoideat on vaikein asia.
YouTubettamisessa. Joten please, antakaa videoita kommenteissa, jos teillä vaan löytää. Mä en lupaa tehdä niitä, mutta mä lupaan katsoa jokaisen ikisen teidän ideoista. Mut ei, joinatkaa Discord, muistakaa tilata, tykätä ja ei kai siinä. Jos vaan moi, moi.